Joo, tässä taas. Twitch, tämä suoratoistoalusta, joka on toiminut monelle niin kuin pelivideoiden ja reaktiovideoiden ja muiden välitykseen sinänsä. Ongelma tällä on ollut se, että se ei ole kannattava. Tässä on vuosien ajan Amazon, joka omistaa sen, se on silloin tarpeeksi rahaa ja se on päättänyt niin kuin tukea tappiollistakin tällä tavalla toimintaa sinänsä. Sehän on kai ihan normaalia sinänsä. Koska he katsoivat, että tällä on vaikutusta yhteiskuntaan ja muuta. Joku ainakin katsoi, että sillä on arvoa, joten laitetaan rahaa kankkulan kaivoon. Mutta nyt, kun rahasta alkaa tulla pulaa ja Amazon on huomannut, että se on tunaroinut vähän enemmän rahaa, niin kuin se sormusten herran juttu. Mutta nyt ne on päättänyt, että pitää leikata. Joten Twitch on joutunut leikkaamaan oikeasti työntekijöitensä määrää ja miettimään, että hei, miten me saadaan itsemme kannattavaksi sinänsä. Eli jotain pitäisi tehdä. Tässä vaiheessa tietääkseni Etelä-Koreasta on vetäytymässä ynnä muita vastaavaa, että täytyy leikata jotain palveluita joissain maissa sinänsä. Ja joitain ratkaisuja se kai yritti keksiä. Yhden sellaisen pikaisen ehkä se tekijä veti pois oli se, että se salli vähän aikuisempaa makua, siis naisten esitellä rintamuksia ja ynnä muita vastaavaa. Eli yrittiköhän se siirtyä OnlyFans-tuotantoon sinänsä. Mutta sehän on kai tuottavaa sinänsä. OnlyFans tuottaa ihan hemmetisti ja ihmiset laittaa sinne rahaa ja jotkut tienaa ihan valtavasti siellä sinänsä. Tosin suurin osa ei. Se on aika minimaalisesti, mitä me tietää. Ja mähän on sanonut OnlyFansista monia asioita. Mutta ehkä Twitch pyrki näille samoille apajille sinänsä, että mikä siinä. Hei, toi noin tämä tuottava rahaa, niin voisi onnistua. Tosin se pitäisi pitää erillisenä. Ja ainakaan alkujuttu ei onnistunut. Sehän perusen jutun ja pyrkii tekemään jotain muuta, ainakin toistaiseksi, mutta kuvittelisin, että tässä vaiheessa ainakin harkitsee, kun se miettii, että saisiko se rahaa siitä. Se kai vähän tuotti siinä tämä rinnat paljaana palvelu sinänsä. Saa nähdä, mitä se pohtii jatkossa. Voi se olla, jos tilanne menee tarpeeksi huonoksi, niin se yrittää jotain vastaavaa. Mutta tämä suoratoistoalusta palveluna, niitä on paljon, YouTube, kaikki muut vastaavat sinänsä. Niin se joutuu katsomaan, että mistä me tehdään, että me pysytään pystyssä sinänsä. Yritys ei voi koko ajan tuottaa tappiota sinänsä, varsinkin jos emoyhtiö ei tule pelastamaan sitä. Ja Amazon on huomannut, että hei, nyt meillä maksaa kauheasti kaikki muutkin, kun talous on menossa sotkuu sinänsä, niin meidän on pakko ruveta leikkaamaan kuluja. Ja te tuotatte tappiota, tehkää itsenne kannattavaksi, tai ainakin vähemmän tuottaa tappiota. Eli jotain pitää keksiä sinänsä. Sä nähdään, miten Twitchille käy. Joutuuko se sitten oikeasti leikkaamaan rajusti ja pienentämään toimintaansa ja sitten voi olla seurauksena se, että yhä enemmän ihmisiä lähtee ja tappiot pahenee ja muita vastaavaa. Vai rupeeko se keksimään jotain uutta, ehkä jotain muutakin sinänsä kuin tämä yläosaton palvelu tai jotain muuta vastaavaa, mutta voihan se siihenkin mennä edelleen. Mutta hauska tällainen juttu sinänsä. Eikä se OnlyFans oikeasti, kun ne on katsonut, että hei, te tuottaa rajusti, ehkä meidän pitäisi mennä samoille apajille sinänsä. Vielä olisi kai mahdollisuus sinänsä. Katsotaan, miten käy sinänsä. Mutta halvan rahan aika on mennyt ohi. Nyt on aika ruveta kiristämään monella palvelulla, myös viihteessä. Tässä kaikki. Jatko.